päivä kaikille ja keskiviikkopäivät uusi alku. Mulla on ollut tossa toissapäivänä, olin kipeä ja olin eilen kokonaan pois työstä ja nyt tänään, eli äsken toi minut tänne lavetti. Niin tässä on siemenpuu hakkuu ja täällä niinku huomaatte, niin vähän on pehmeä tää väli, eli nyt pitäisi tehdä silleen, että mä ajan rissuja nyt alkuun, eli tänne teen vähän tää pikupätkä, mikä menee varastolle, niin mä laitan rissuja. Eli se on niinku pakko ajaa rissuja, muuten tässä käy huonosti. Niinku huomaatte, nämä kelit on aika surkeat, eli joka puolella on yllättävä plusan puolella tämä muuttuu. Ja tää on nyt yllättävä, että meni niinku huonosti tää. Tässä on tää siemenpuuhakku, niin tuolla pitäisi olla jossakin toi motto. Niin katsotaan. Eli näytetään vähän, miten pitää tehdä peittää uraa, niin tässä voi käyttää noita rissuja ja sitten ekaksi tehdään se ajoura. Ja sitten kun taas menee aikaa tässä varmaan kertaussa, niin sit voidaan lisää sitten tuonne ja nää tunnit, eli jos on ajanut näitä rissuja, niin laittaa vaikka tunniksi, niin sit niin mitä pitää merkata ne mekutukseen, eli ne menis oikein ja sillä tavalla se pitäisi tehdä. Joo. Eli tää näyttää ihan hyvältä tää pohja tässä ihan metsässä, mutta sitten tää väli, mikä äsken mä tulin, niin se näyttää aika surkealta, joten tehdään semmonen matto näistä riisuista, niin otetaan kuorma täysriissuja ja niin hyvä juttu, että niitä löytyy, niin korjataan se tie ja päästään sitten puuajoon. Eli ennen sitä ei voi oikein puita ajaa ennen kuin teen ton väli. Tuossa juttelin Danin kanssa aamulla siitä just, että täällä olisi niinku hyvin paljon rissuja, niin voidaan laittaa tie kuntoon. Joo. Joo, nyt on ollut vähän ongelmia. Me keskeytettiin 3 mettää, taisimme keskeytä. Noin 3 mettää joutuu hyppiä yli, kun tällaiset aikaisin tänä kevät on iskinut, nyt lumet sullaa ja keli rikkoo ja kaikkea. Ja noi pakkaset ei näytä ihan lupavalta, koska ne on jotain -1. Ja sit saa ennusten mukaan perjantaina tulee sadetta taas ja rantaa. Ja niin sit se tietää, että se ei tee hyvää, että semmoset nyt olosuhteet. Niin on meillä jokunen hakku nyt vielä, mikä pystyis tekee, vaikka olisi keli mikä tahansa, eli kovalla maalla ollaan, mutta sit ei ole mahdottomasti nyt. Niin sit voi olla, että nyt kun kevättä kohti mennään, että joutuu vähän lomailekin, että ja on tossa vielä talviloma käyttämättä, että en ole käytänyt siitä, niin se on hyvä käyttää, jos tarvii käyttää, niin sitten on hyvä, että jokunen loma on tossa ja pahat ajat menee ohi ja päästään taas kuvioon, niin en tiedä, tänä vuonna oli vähän yllätys, että tällainen pluskeli on iskenut just. Mutta helmikuu, tai siis maaliskuu kohta alkaa. Mutta siis tää helmikuu, jos vertaa niin kuin edelliset vuodet,
Se oli aina kylmin kuukausi, eli aina oli jotain miinus 20 ja jopa miinus 30. Muistan sitten vuosia taaksepäin. Ja oli vähän mukavat kelit kyllä silloin. Sitten vuodesta 2004 mä aloitin nämä metsä, eli koulut. Ja silloin oli kunnon talvet kyllä, mutta sitten on ollut pitkä, joku 5-6 vuotta peräkkäin oli sellainen huono talvi, semmoinen louhe. Ja ei ollut edes lunta vasta kuin tammikuussa, että mä en tiedä, ajat on vaan muuttuneet. Niin. Mutta eihän sille voi mitään. Toimitaan aina kelin mukaan kyllä ja sillä tavalla. Joo, katsotaan nyt eka kuorma, miten meille sujuu toi. Laitetaan alkuun näitä rissuja tonne. Ja korjataan se väliini. Muuten tulee kauhea jälki, jos ei tee kunnon pohja. Joo, niin kuin sanoin tuossa alussa, olin vähän kipeä. Mä en tiedä mikä tauti on iskenut, niin mä olin tuossa 2 päivää sitten, eli lähellä vuorovaihtoa, niin tuli semmonen oksennus ollut ja sit mä hyppäsin koneesta ylös ja oksensin. Sen jälkeen rupee tuntuu kova kipu tuossa keuhkossa ja ei mitään, ei mulla ollut mitään muuta kuin se kippu, mutta sitten illan mennessä alkoi olla kuumene. Sitten mä laitoin, että voin huilaa yhden päivää tai sitten 2 päivää, riippuu vähän mikä juttu. Mutta ei mitään, mä otin vähän semmosia vitamiineja tai sitten käytin sitruunaa, sit otin noita lääkeitä, panadolia käytin ja kyllä se kuume sit siitä hävisi, että ja nyt tänään mä oon ihan, eli yhden päivän vaan pois, niin mä tänään olen ihan pirteä, ei mitään ongelmaa, että ei ollut kipeä eikä mitään. Joo. Joten vaan yllätti toi, no varmasti johtuu tästä nimenomaan tästä lämpötilasta. Aina ne virukset leviää, kun on plussan puolella tää. Ja et semmonen on ollut tässä vaivamassa minua, mutta mikäs tässä tekee? Okei. Tää aika olla. Joo, laitettiin tuossa edellisen mettään, missä oli opiskelija ajamassa. Ja siellä tolpat kävenettiin, laitettiin kapeat tolpat, kun siinä oli harvennus. Mutta harmi eilen joutui keskeyttää pehmeyden takia, että siellä olen pehmeä, niin pitää keskeyttää sen. No, mutta mennään sitten paremmalle työmaalle, missä olisi enemmän, että olisi enemmän tavaraa. Niin. Joo, tossa näyttää vähän, että tonne asti on vähän syvällä, niin laitetaan. Rissuja sinne, niin. En tiedä, katsotaan. Mitä tästä tulee, niin joo, voitais laittaa tänne alkuun heti. Tuolle aina joutuu tekemään, mutta mikä sille voi. Se vaan ylimääräistä vaivaa, niin, mutta jalki tulee siistiä.
Voi olla, että joutuu vähän useampi kuorma laittaa. No. Ei haittaa. Ei haittaa. Tällainen homma kuuluu meidän ajomiehiin hommiin. Niin. Kyllä se tästä hyvänen joutuu tekemään vähän sellainen hyvä mattopohja. Niin. No onneksi ei ole paljon matkaa tuonne. Laitetaan kunnolla tän. Noin. Niin tässä on hyvä tuuri, että ei ole mikään männikko, koska näitä risuja ei olisi mitenkään. Jos on mäntymetsä, niin niitä risuja sitten ei oo. Katsotaas. Miten me onnistutaan? Se on vähän hankalaa nyt. Joutuu vähän sivuttain ajella ja laittaa näitä risukoita tänne. Niin. Se on vähän haastavampi. Kun tekee näin varovasti, ettei vaan osu puihin. Niin. Mä tarvin varmaan pari kolme talasta kuormaa rissuja niin, että tää vielä kestäisi. Tais vaan varoa, ettei osu tänne. Oho, nyt on vähän joo, niin kuin mä sanoin, pitää varoa, ettei vaan osu. Meidän nosturi voi tulla vahinkoja, jos osuu. No, mutta kaikkia rauhassa kyllä tekee. Mitä tässä on hyvä alku. Ensi viikolla varmaan ollaan tuossa seuraava lahella, ihan lahella tuota Hyvinkään alueella joo. Ei tarvi matkustaa niin tänne pitkä. Tää on Mäntsälä tässä. No ei tääkään mikään pitkä, mutta joku tunnin verran kestää matka tuolta Danin kotoa. Mut sitten Hyvinkäältä joku, olisiko joku 30 kilsaa. Että. Mut joo, eihän siinä. Eihän siinä mitään, niin kyllä se hyvin onnistuu. Hyvin onnistuu tää meidän rissumattoni. Ei muuta kuin lisää vaan rissuja, lisää ja koko ajan ja hyvä tulee. No mitä sitten muut sitten
pärjätte tuolla nyt tällaisella kelillä? Oliko haasteita tuolla? Ja voitte laittaa kommentteja tuossa kommenttikenttään, että miten teille sujuu. No, mut joskus joutuu vähän tekemään tällaisia ylimääräisiä hommiin, niin mutta se kaikki kuuluu tähän kyllä. Eihän voi mitään. Tää on niinku ihan normaali, että tuolla on meidän motto, näkyy tossa. Että siellä Dani varmaan pitää ruokatauko, taisi pitää varmaan todennäköisesti. En tiedä, tuolla edellisessä työmaalla, missä oli tuo isompi aukko, missä me ajettiin viimeksi, niin oli niin surkea toi puhelin kenttää, että ei voi edes puhua. Ja sit kun mä yritin kuunnella jotain netin kautta, niin se aina pätkii. Ja sit kaiken lisäksi jostakin syystä tää radio, eli radioantenni, tai en mä tiedä miksi täällä, mikä on vikana, miksi se ei toimi. Tietyissä paikassa se särisee koko ajan, mut sitten tuolla, kun on lähempää kaupunkia, niin ei mitään ongelmaa eikä mitään, niin en oikein selvinnyt mikä vika. Tuossa kaikki näkyisi olevaa ihan kunnossa tuossa. Tuo radio kun ottaa pois, niin kyllä sinne on kytketty toi antenni, mutta mä en tiedä, onko siinä joku tuolla kattolla joku ongelma tai joku häiriö sillä on, niin ei saa millään noin. Ei voi kuunnella mikään radioasemaa, se kaikki särisee tuolla. Ja sit yleensä mä laitan ton puhelimen käyttää toi sovellus, eli radiosovellus, niin sit pystyy kuunnella radiota, mutta välillä mä kuuntelen YouTubea, eli laitan noita videoita, mitä ei tarvi katsoa muuta kuin kuunnella, niin se voi kuunnella sellaisia mielenkiintoisia ohjelmia ja kaikkea kivaa siitä voi kuunnella. Mut siis, joo, en oikein tiedä, mikä onko teillä kuulemaan noissa myös uusissa koneissa on myös ongelma. Eli toi kuuluvuus on heikko. Mä en tiedä mistä se taas johtuu, onko tää GPS tai mikä tässä häiritsee. Että ihan outoja on tapahtunut. No siis silloin kun me oltiin tuolla Kytäjän työmailla, niin ei mulla ollut paljon ongelmia. Mä kuunnelin tää radio ja normaalisti toimii, mut nykyään joutuu vähän puhelimen laittaa tänne kaapeliin, että se latautuu ja sitten pitää käyttää vähän puhelinta. Mieluummin olisi hyvä, että radiokin toimisi. Mutta kun en tiedä syy, miksi tää särisee koko ajan. Että en tiedä, onko teillä ollut vastaavia ongelmia. Jos voisitte antaa mulle joku vinkki, että mikä se voisi olla. Ja mä voisin sitten tarkistaa. Tai sitten sanoa siellä huollossa, että ne voi katsoa sen paremmin. Ne korjaa sitten. Ne vois vähän purkaa ton radioa ja katsoa vähän, että mistä se taas johtuu. No, mutta eihän niin nyt tärkeä sekaan oo, että mut on kiva välillä kuunnella, mut en tiedä. Mä oon pitkään, mä muistan taaksepäin, mä oon kuuntellut paljon Radion Novaa, sitten oon kuunnellut Yleksaa, mutta ajan myötä mä olen vähän kyllästynyt, kun siellä vaihtuu noita juontajia joka kertaa jotain uutta, niin sitten menetään sen fiilis, mikä on niinku aamu tiimi ja sitten tulee se uusi ja sitten pitää tottua siihen ja sitten jos se ei niinku sama kuin edellinen, niin se on vaan vaikeaa sitten sopeutua, joutuu sitten vaihtaa radioasemaa ja kuunnella jotain muuta. No, mutta ei nykyään pysty. Ja sit nää biisit koko ajan, sama biisit pyörii koko ajan. Se on vaan ärsyttävää kuuntella sama biisi.
Joten yleensä tekee omaa soittolista, vaikka on nyt noita Spotify ja sitten on YouTube ja on näitä, mistä voi saada noita soittolistoja, niin sitten kuuntelee jotain muuta. No, mutta pääasia, että jotain on. Ei oo sitten tylsää. No en tiedä, ei täällä voisi olla, että aina on tekemistä. Ei voisi olla tylsä. Aina on tekemistä. Joo, tässä nyt pääsette vähän näkemään, että nyt en tee pelkää puuajoa, että tässä pitää tehdä jotain muutakin välillä. Että. Joo, tässä on hyvä, että jotain aina uutta pystyy näyttämään ja niin koitan aina tehdä semmonen mahdollisimman hyvä video, sai sitten vähän eri kuva siitä yleensä on. Nämä videot periaatteessa aina samat, mutta yritetään aina kovasti tehdä noita uusia juttuja, niin saadaan vähän mielenkiintoista materiaalia sinne. Niin, mitä tulee nyt eteen, niin tuossa muutama päivää ei tullut mitään mieleen. Mut sitten tulee joku idea tähän, niin. Joo, katsotaan, purataan tää kuorma. Katsotaan miten sujuu tää meidän puuajo. Mä vähän katson tos kartalta, että missä täällä on näitä puita, mistä vois aloittaa ajo, niin varmaan todennäköisesti tuolta vasemmalta täältä katsottuna, niin lähdetään tänne päin varastopäin, niin saadaan sitten lähelle sitä sitten. Joo. Okei, mä olin tuossa äsken ajanut sit silloin poikittain. Mutta ajetaan sitten nyt tänne tolla tavalla. Ja laitetaan tohon väliin lisää näitä. Niin koska jos mä hyppin yhden välin, niin sit se on vaikea sitten. Noin. Vaan on tullut liikaa. Noin. Niin huomaatte nyt, että miten tää onnistuu, niin niin tuolla oli toi meillä tää harvennus, eli tää koivikko olisi pitänyt olla harvennuksen seuraavaksi nyt. Mutta nyt me hypitään yli, joten sen takia kun tää pettää, niin ei enää mahdollisuutta ajaa. Tulee hirveä jälki tulee, niin jätetään se sitten joskus, tullaan myöhemmin sitten. Noin, hyvä. Jos saa jonkunlainen kääntö tässä. Ei oo kovin helppo sitten osua noihin puihin. No, ei se mitään. Nyt sieltä se pikku koivu katkes, mutta ei sille voi mitään. Eihän nyt. Ei haittaa, tää on ajoura ja muutenkin nää juuret karsii, kun tää ajaa lahella, niin tehdään silleen, että laitetaan tänne. Ei haittaa toi yksi pikku risukko tossa.
rissukkoa, niin... Joo, tossa. No tossa on sitten seuraavassa paljon tilaa tässä vasemmalla, niin saa sitten kaanettu vähän kone sivun linkkoon, niin saan vetettua näitä rissuja sitten urinni. Mukava, jos täällä olisi miinus 20 nyt. Ei olisi tarvinnut tehdä tällaisia ylimääräisiä. Mutta kun ei halua. Haluaa kevät tulla jo etukäteen. No. Mutta sekin on positiivista. Tulee vähän lämmin ja plussakkelit ja mukavat. Ja olisi mukavampaa, jos täälläkin olisi lämmintä niinku Kroatiassa. Kroatiassa on mikä talvi semmonen, kun on plus 15. Eli plus 15 talvi. Ja tällä hetkellä sielläkin on jo yli plus 20. Että ei oo mikään talvi. Ja siksi mä en tiedä millaista on sitten lunta. Ennen kuin tuli vuoristolle asumaan. Ja silloin aikoina vuoristolle ja nyt täällä missä on pohjois kylmä sää, niin erikoista se on, joo, noin. No ei mitään, laitetaan tota varmasti kestää hyvin, että ei mitään hätää. Aha. Se on just tätä, kun mä en näe. Tuolla on näitä, niin osun pankoihin, niin pitää varovasti kerättä. Jeps, täällä kertaa tällainen lyhyt pätkä täältä mettästä, niin katsellaan joku toinen päivä, katsotaan uutta kuvioa, kun tulee vastaan. Tai kuvataan joku video tosta sitten lahipäivänä, niin siihen asti kaikkea kivaa ja loppuviikkoa teille, niin kirjoitakaa kommentteja ja voitte jakaa ja kaikkea. Mitä tulee mieleen, niin kysymyksiä saa laittaa. Ei muuta kuin palataan seuraavalla videolla. Moi moi!